Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Tänään puhutaan laatuelokuvasta, nimittäin vasta Suomen ensi-iltansa saaneesta ranskalaistuotannosta Kolme muskettisoturia D'Artagnan, joka on ensimmäinen osa tämmöistä kahden elokuvan kokonaisuudesta. Se myöhempi osa, Kolme muskettisoturia Milady, tulee sitten joskus tuonnempana. Sillä oli muistaakseni maailman ensi-ilta merkattu joulukuulle 2023, että ei joudu odottamaan ihan hirveän kauaa, mutta saas nyt nähdä, että tuleeko se vielä Suomeen, mutta tulevaisuus näyttää. Kuten tästä leffan nimestä ehkä joku pystyy päättelemään, niin tämä perustuu Alexander Dumasin kirjaan Kolme muskettisoturia, joka on hyvin filmatisoitu kirja kyllä. Ja mä oon itsekin lukenut tämän kirjan, nähnyt muutaman leffan, joista siitä on tehty. Ja no, kirjan lukemisesta on semmoinen 50 vuotta. Ja ei ole ehkä ihan niin kuin kaikista kirkkaimmat muistikuvat siitä, että mitä kaikkea siinä tapahtui ja näin. Mutta se mitä mä muistan, niin tämä leffa on kyllä siis aika uskollinen sille. Tässä on, mun mielestä tässä on semmosia elementtejä kirjasta, joita en ole aikaisemmin nähnyt leffoissa. Joskin heti tämän leffan alussa kyllä tekijät tekevät selväksi sen, että myös taiteellisia vapauksia on otettu sen verran, että on työnnetty mukaan jotain omaa. Ja mun mielestä se on hyvä asia, koska kun otetaan tämmöinen kirja kuin Kolme muskettisoturia, josta on tosiaan tehty lukuisia leffasovituksia, niin se, että ei lähdetä tekemään definitiivistä elokuvasovitusta kirjasta, vaan se, että pidetään kuitenkin se leffan ydin ja se, tai se kirjan ydin, tarinan ydin ja henki, ja laitetaan siihen jotain pientä uutta mukaan, mikä saattaisi hyvinkin olla ollut siinä kirjassa, että se sopii siihen. Ja mun mielestä nämä tekijät on kyllä onnistunut siinä. Tämä video pitää sisällään spoilereita, mutta mä tuun kyllä kertomaan teille selkeästi, että missä vaiheessa ne spoilerit alkaa. Tähän alkuun vähän tämmöistä spoilerivapaata pohdintaa. Eli tosiaan leffa on uskollinen tarinalle ja niin kuin tälle hengelle niin sanotusti, mutta ei pelkää kuitenkaan työtää siihen omia elementtejä. Ja mun mielestä nämä uudet elementit todellakin on tervetulleita. Oli tosi jees, aika semmoinen kiva yllätys. Yllätys tuli kyllä tässä. Ja muutenkin niin kuin tämä adaptointi tästä tarinasta on ihan toimiva. Ihan ongelmaton tämä ei kuitenkaan ole, koska mun mielestä tämän leffan puolivälissä keskivaiheella oli vähän rytmitysongelmia. Tämä alkaa tosi hyvin, mutta sitten niin kuin puolivälissä vähän alkaa laahaamaan. Lopussa taas kiristetään tahtia, mutta siellä taas ehkä on ongelmana se, että kun tämä on vasta tarinan puoliväli, mihin tämä leffa loppuu, niin semmoista kunnon kliimaksia ei oikein saada rakennettua. Että se jää vähän vaillinaiseksi ja just nimenomaan, että jää odottamaan sitä, että okei, no mitä se kakkososa sitten tarjoilee. Ja mun mielestä on vähän ikävä asia. Tää on, mulle tulee vähän mieleen Villeneuven Dyyni siinä mielessä, että mun mielestä Villeneuven Dyyni oli, etenkin se loppu oli jotenkin tosi banaalia. Tylsään kohtaan niin kun lopetettiin se tarina. Tarina, että kirjasta löytyy kyllä parempikin, se on ihan selkeä, että tämä olisi niin kuin hyvä tämmöisen ensimmäisen osion lopetus, niin tämä kärsi vähän samasta, joskin mun mielestä kyllä tässä se loppu on parempi. Ja no yllättäen tämä jää cliffhangeriin, mikä mun mielestä oli myös oikein onnistuneesti kyllä rakennettu. Näyttelijät on tosi hyviä tässä, siis mulle entuudestaan tuttuja tyyppejä oli vain kaksi. Vincent Cassel, joka näyttelee tässä Athosta, on tosi hyvässä vedossa. Ja Eva Green, joka nähdään Milady de Winterinä. No, tosi mun mielestä sitä de Winter-nimeä ei kyllä taidettu sanoa kertaakaan tässä leffassa. Mutta mun mielestä tosi hyvä. Kuten aina, mun mielestä Eva Green on, mä tykkään jotenkin tästä näyttelijästä tosi paljon. Ja sitten tämä muu porukka, joka on mulle täysin tuntematon, niin siis täytyy kyllä sanoa, että Kolme muskettisoturia, siis tämä D'Artagnan, joka
Jos on jotain samaa kuin nuoressa Josh Brolinissa, niin veti mun mielestä kyllä hyvin, hyvin, ja tykkäsin myös siitä, että sitten Porthos ja Aramis hahmoina oli tunnistettavia. Et heti kun mä näin ne, niin pelkästään ulkonäöstä mä tiesin, että ketä nämä on, mikä on mun mielestä aina niin kuin kertoo onnistuneesta kästäyksestä, jos sä oot lukenut kirjan tai nähnyt vaikka leffasovituksia tai näin, niin se, että on vähän samasta muotista, niin se tavallaan edes auttaa sitä, että se niinku immersio, sen immersion syntymistä ja säilymistä. Joskin mun täytyy kyllä sanoa, että tässä se tämä kardinaali Richelieu ei ehkä pääse ihan oikeuksiinsa, ei näyttelijä eikä hahmo, mutta musta tuntuu, että se on niinku tarkoituksella ehkä jätetty niinku sille paukkuja enemmän sit siihen seuraavaan osioon. Menee ja tiedä. Jännä nähdä. Yhden merkittävän hahmon puuttuminen tästä elokuvasta harmitti mua tosi paljon, mutta ehkä tämäkin hahmo sitten esitellään vasta seuraavassa leffassa. Tai jos se oli tässä elokuvassa, niin multa meni sitten ohi. Sen tosiaan haluan sanoa niin kuin tästä teknisestä suorituksesta, että tämä on ihan pirun hieno leffa. Tämä on hienosti kuvattu, tämä on tosi hyvin leikattu. Tosi hyvin valaistu. Värimäärittely on kyllä ollut niin kuin ihan spot on. Tämä näyttää ihan helvetin hyvältä. Ja mä tykkään siitä, että tässä ajoittain sataa ja on mutasta ja paskasta. Ja hahmojen naamat on tosiaan niin kuin likaisia. Sillä tavalla, että tämä ei ole mikään semmoinen Hollywood-elokuva, missä ensinnäkin, Eva Green on ihan mielettömän upea nainen, plus sitten tässä tämä Konstantinin näyttelijä on myös tosi kaunis nainen. Mutta noin niin kuin muuten, niin nämä näyttelijät ei näytä semmoiselta mallitoimistosta tilatuilta tyypeiltä, vaan nämä näyttää oikeilta ihmisiltä ja sitä vielä niin kuin jotenkin se paska naamassa ja tähän tyyliin niin kuin korostaa oikein kivasti. Tosi upeita maisemia ja siis oikeasti välillä jotain mettäsotteja, etenkin siinä missä nämä muskettisoturit sitten kohtaavat D'Artagnanin tässä kuuluisessa kaksintaistelukohtauksessa. Vitu upea, se on tosi hienon näköinen. I like it. Ja puvustuksesta täytyy sanoa se, että vaikka nämä on niin kuin, no Ranskan hovi, niin välillä on vähän sellaista prameilua. Mutta tässä leffassa jotenkin kaikki puvustus ja lavastus näyttää siltä, että niitä ei ole tehty tätä elokuvaa varten, vaan ne on oikeasti niin kuin, no, niissä on semmoista oikeanlaista ajan patinaa ja fiilistä, että ne on käyttövaatteita ja käyttöesineitä ja tähän tyyliin. Niin tämä on kyllä niin kuin, tämä on oikeasti tosi, tosi laadukas tuotanto. Suosittelen tosi lämpimästi kyllä. Kannattaa käydä tsekkaamassa, jos yhtään kiinnostaa. Käykää edes katsomassa se traileri, niin te näette, mitä on luvassa. Ja se traileri tosiaan kyllä niin kuin näyttää sen, se ei huijaa, vaan se on niin kuin just sitä. Mutta nyt tähän loppuu tämä spoilerivapaa osio ja hypätään sitten spoilereihin. Joo, tykkäsin aivan helvetisti. Siis heti kun tämä leffa alkoi, niin mä olin silleen niin kuin tää imas mut mukaansa. Se kohtaus, missä D'Artagnan saapuu sinne, mikä nyt olikaan se, se ei vielä Pariisia oo, mutta missä hän kohtaa sitten tän Miladyn miehet sun muut, kun ne tappaa sen, tai kaappaa sen yhden kreivittären. Niin se oli tosi upeasti kuvattu yhdellä pitkällä kuvalla, ja hitto miten hyvin koreografioitu. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, että miten tää on tehty. Ja sama juttu itse asiassa pätee tähän kuvaukseen, koreografiointiin siinä kohtauksessa, kun nämä kolme muskettisoturia tapaa D'Artagnanin täällä, että no niin, nyt kaksintaistellaan. Siinä vaiheessa, kun kardinaalin miehet saapuvat sinne ja alkaa se taistelu, niin kuinka yhdellä kuvalla, no itse asiassa siinä on, mä itse bongasin kaksi leikkausta ainakin siinä, tai mahdollista, hyvin, hyvin todennäköistä leikkauskohtaa. Just silleen, että hahmo juoksee kameran edestä niin, ja kamera samalla niin kuin kääntyy, niin todennäköisesti niin kuin tämmöisissä hetkissä on niitä leikkauksia. Jumalauta, miten mä tykkäsin siitä. Siinä oli kunnon semmoista actionin tuntuu ja siis silleen, niin kuin, että vaikka mä tiedän, miten se päättyy ja näin, niin oli silti, mä niin kuin hämmästelin, kuinka upeasti
kun miekalla vaikka pistetään tai tähän tyyliin, niin kuinka lähelle se tulee, että just näyttelijä kerkee väistämään, kun terä iskeytyy maahan ja näin, niin siis tässä oli jotenkin semmoista vaaran tuntua kuitenkin, ja silleen, tiedätkö, haista vittu John Wick, niin kuin, että tämä on just se, minkä takia John Wick, etenkin siis tässä uudessa nelosessa niin kuin, toiminta ei iskenyt muhun, niin tämä on just, ei ihan päinvastoin, mutta menee niin kuin sille mittarin toiselle puolelle. Eli tässä on niin kuin vaarantunto ja tässä on oikeasti semmoista niin kuin fyysisyyttä ja silleen, että vaikka tämä on tietenkin taiteen koreografioitu, niin tämä ei tuntunut siltä, että olisi niin kuin ylikoreografioitu ja ylisuunniteltu, mikä oli niin kuin tosi jees. Mutta palatakseni siihen ensimmäiseen kohtaukseen, jossa tosiaan D'Artagnania ammutaan, Raamattu pelastaa hänet, niin tämähän on jo niin kuin ihan omiaan. Että näitä, tätä ei ollut kirjassa, tätä kohtausta. Ja tästähän lähtee sitten, on se erillinen juonihaara, jos ajatellaan, että mitä on niin kuin kirjassa, ja sitten on tämä Athoksen vangitseminen. Sehän on uutta, mitä ei ole ollut siinä kirjassa. Ainakaan mä en muista, että olisi ollut. Voin olla väärässä. Mutta mä tykkäsin tästä ideasta, että siinä on niinku tämmöinen salaliitto. Salaliitto ja just, että et se on niinku tämä kuningattaren viestinviejä, joka liittyy siihen toiseen juoneen, mutta se, että et sitten hänen avullaan lavastetaan tämä Athos, ja siitä taas päästään itse asiassa siihen, että et nämä muut muskettisoturit siinä vaiheessa, kun Athos on siis vangittuna, niin alkaa selvittää sitä asiaa. Ja tämäkin sidotaan sitten tähän niinku kuningatar Annen ja Buckinghamin, onko se Lordi Greivi, mikä onkaan, niin hänen suhteeseensa, mikä taas on niin kuin vahvasti siinä kirjassa mukana, niin mä tykkäsin tästä. Tämä oli mun mielestä hyvin tehty, joskin mä en tiedä, onko se juurikin tämä, joka aiheutti sitten hieman semmoista, mä en sano tyhjäkäyntiä, mutta pikkasen oli vähän leffa mateli. Pikkasen turhan pitkään siinä leffan puolivälissä. Ja sitten itse asiassa tämä D'Artagnanin rakastuminen tähän Konstantiniin, vaan Constance, niin häneen, niin vaikka se on tietenkin oleellinen osa tätä tarinaa ja tarua, mutta se oli ehkä juttu, mikä niin kuin kans välillä tuntui siltä, että okei, tämä on ehkä vähän väärässä kohdassa nyt tämä kohtaus. Ja tästä itse asiassa, siis mä oon pikkasen pettynyt siitä, että tässä ei noudatettu sitä, mitä kirjassa on tämän D'Artagnanin ja Constancen välinen suhde. Nimittäin siis alun perin kirjassa tämä D'Artagnanin vuokra-isäntä on Constancen mies. Ja Constance on kadonnut ja niin tämä vuokra-isäntä pestaa D'Artagnanin etsimään sen, ja kun hän löytää Constance, niin se rakastuu siihen niin kuin välittömästi. Ja sitten D'Artagnanilla on kirjassa hieno juonittelu, joka on kyllä niin kuin, tämmönen, hän niin kuin puhuu sen vuokraisäntänsä, eli naisen miehen, johonka hän on iskenyt silmänsä, niin silleen, että joo, että hei, ota sä syy näistä ja näistä jutuista, niin sä joudut sitten vankilaan. Mä kyllä tuun pelastamaan sut, ei mitään hätää, mutta tää on niinku osa tätä mun juonta ja näin. Ja sit se vaan siinä kirjassa unohtaa sen äijän niinku silleen, ai niin joo, vittu, sekin piti pelastaa sieltä, että se on ollut nyt kidutettavana 3 viikkoa siellä tyrmässä. Niin siis D'Artagnan, sehän on ihan täys kyrpä, siis se on ihan mulkkuvittu siinä kirjassa. Se mua niinku huvittaa, että yksikään leffa ei oo niinku saanut, ainakaan leffa, jonka mä oon nähnyt, niin ei oo saanut D'Artagnania oikein. Ja mä ymmärrän sen täysin miksi. Että siitä hahmosta on aina tehty paljon pidettävämpi. Ja niinku, että se on semmoista nuorta ylimielisyyttä, joka ei mene ihan vielä sinne kusipäisyyteen asti, mitä taas kirjassa se tekee. No, ehkä se on toisaalta pelastus tälle elokuvalle, että tätä juonikuvioa ei ollut tässä, vaikka mä olisin vähän halunnut nähdä sen. Mutta ja mun mielestä se Constancen näytölle, vitsi se oli söpö mimmi. Ja niin kuin, mä oikein halusin, niin kuin, että no niin, pussatkaa tyyppisesti. Siis siinä mielessä muuten onnistuneesti kyllä rakennettu. Koska en mä usko, että se johtuu pelkästään näyttelijöistä, mutta siis niin kuin hyvin rakennettu tämä heidän
romanttinen kuvionsa, joka ei loppujen lopuksi kuitenkaan saanut liikaa aikaa. Siis sillä tavalla, että just sopivasti, että ehkä vaan niin kuin se vähän jarrutti sitä itse niin kuin päätarinaa, joka on siis tietenkin se, että tämä kardinaali Richelieu haluaa Englannin ja Ranskan välille sodan, eli protestanttien ja katolisten välille sodan. Ja hän pysyttelee siellä niin kuin kulisseissa ja tavallaan niin kuin onnistuu manipuloimaan sitten tämän kuninkaan, Ranskan kuninkaan Ludwig. En muista, monessa oli kuudes ehkä, niin hänet sitten niin kuin lietsoo tähän sotaan. Ja siihen niin kuin liittyy myös osaksi esimerkiksi kuningatar Annen kunnia ja sen pelastaminen, koska Richelieu tietää, että Annella ja Buckinghamin herttualla on jonkunnäköistä peliä. Ja niin kuin saa tietää sen, että tällä Buckinghamin herttualla Anne on antanut tietyn kaulakorun ja näin. Ja sen pelastaminen sitten niin kuin isossa osassa. Ja tämä on itse asiassa semmoinen asia, mitä mä en muista, että onko missään leffassa ollut sitä, että D'Artagnan menee tosiaan niin kuin Englantiin asti hakemaan näitä, niin kuin tätä korua. Mikä itse asiassa tässä leffassa se on kaulakoru. Mä muistelisin, että ne oli hiusneuloja tai jotain tämmöistä näin niin kuin siinä kirjassa. Voin olla väärässä tämänkin suhteen, mutta siis, ja tässä, okei, tässä tulee niin kuin tämä Athos ja Lady de Winter, että miten he liittyvät toisiinsa, niin se vähän niin kuin etabloidaan tässä leffassa jo sillä tavalla, että Athos kertoo sen tarinan kaveristaan, vaikka hän puhuu itsestään ja näin, ja sitten niin tässä on niin kuin tämä Lady de Winter. Ja mä olisin tavallaan toivonut sen, että tää olisi jollain tavalla jo tässä leffassa niin kuin ollut törmäyskurssilla sillä tavalla, että se olisi ehkä voinut niin kuin hieman niin kuin nostattaa paukkuja, kertoimia niin kuin seuraamaan leffaan. Eli kun tässä kerrotaan se tarina, missä tosiaan se petturimerkki, polttomerkki poltetaan tälle Eva Greenin hahmolle. Kasvoja ei tietenkään näytetä, jätetään se vielä salaisuudeksi, mutta mä olisin toivonut, että esimerkiksi se olisi niin kuin paljastunut jo D'Artagnanille niin kuin tässä leffassa. Että se ei välttämättä olisi niin kuin yhdistänyt tätä hahmoa siihen samaksi naiseksi, josta Athos puhuu, mutta en tiedä. Ehkä se olisi ollut kiva, että se olisi tullut. Tai mä jäin niin kuin sitä kaipaamaan. Koska mä tiedän, että seuraavassa osassa sen nimi on hei kolme musketisoturia Milady, jolloin tämä Lady de Winter tulee olemaan isossa osassa. Joka muuten itse asiassa, jos sen väärin muista, niin kirjassa ihan samalla tavalla kuin hän tässä elokuvassa hyppää kuolemaansa, niin muistaakseni se kuolee oikeasti siinä kirjassa näin. Ja sitten niin tässä nyt tulee tämmöinen mid-credit-kohtaus tässä leffassa, niin siinä niin kuin näytetään, että sehän ei olekaan kuollut ja hän vannoo kostaa muskettisotureille. Niin totta kai tämä asia nyt sitten eskaloituu sitten seuraavan leffan lopussa. Richelieusta muuten täytyy siis se sanoa, että mua harmittaa, miten taustalle se oli nostettu tässä. Et mä tykkäsin niistä tietyistä kohtauksista, jossa sitä Richelieun tämmöistä oveluutta, niin kuin kettumaisuutta tuotiin esille sillä tavalla, että hän huomaa asioita, joita muut ei ehkä huomaa, hän osaa päätellä hyvin. Ja sitten se, että miten hän onnistuu manipuloimaan kuningasta, oli mun mielestä tosi hyvin tehty. Mutta silti tämä leffa olisi mun mielestä kaivannut ehkä hieman vielä semmoista alleviivaamista siitä, että mitä tämä niin kuin, tämä on tosiaan tämän Richelieun juoni ja niin mitä hän niin kuin meinaa, niin se olisi ehkä voinut niin kuin käydä selville jo hieman aikaisemmin tässä leffassa, hieman selvemmin. Se oli ehkä yksi asia, mitä mä jään toivoo. Ja Richelieuhun liittyen hahmo, joka tästä leffasta puuttu, oli siis tämä Rochefort, joka on, onko se nyt
palkkamurhaaja tai tämmöinen palkkasoturi, joka sitten toimii Richelieulle ja sillä on totuttu näkemään, että sillä on niinku arpinaamas tai niinku yksi silmäinen, että sillä on silmälappu tai tähän tyyliin. Tämä leffa, niinku, mua harmittaa, että sitä ei ollut. Että tavallaan vähän ehkä tälle Milady Winterille oli niinku annettu vähän niinku niitä juttuja. Vähän sama kuin Villeneuven Dyynissä esimerkiksi ensimmäisessä osassa niin oli tämä Feud Rautha kirjoitettu täysin pois ja sitten taas tälle Rabbanille oli niinku annettu enemmän tilaa ja kirjoitettu niitä Feud Rauthan juttuja niinku hänelle. Niin tässä oli tehty vähän sama, että Rochefortia ei ole, mutta tota niin, Milady taas on niinku kasvatettu vähän ehkä suuremmaksi. Toivottavasti Rochefort tulee seuraavassa leffassa, koska mun mielestä se on tosi hyvä hahmo. Mä tykkään kyllä semmoinen niinku, mä tykkään tommosta niinku, se on hyvin tavallaan sarjakuvamainen pahis tai tämmönen ikoninen pahis mun omissa kirjoissa. Mutta niin kuin sanoin tuossa spoilerivapaassa osiossa, että se loppu oli vähän banaali. Mikä tapahtuu siis, on ne häät. Kuninkaan veli on menossa naimisiin. Ja Darthan Janilla on kiire viedä ne, se kaulakoru tälle kuningatar Annelle. Ensinnäkään siinä ei, niin kuin, sitä ei mun mielestä ollut oikein niin kuin onnistuttu rakentamaan, että siinä olisi oikeasti semmoinen fiilis, että oh my god, missä se koru on, ja että se olisi niin kuin ollut jonkunnäköinen kilpajuoksu aikaa vastaan, niin mun mielestä siinä vähän epäonnistuttiin. Ja siinä, kun Athos tajuaa sitten, kun ne häät on jo käynnissä, niin se tajuaa, että niin joo, mun veli, joka muuten on protestantti, niin sehän puhukin tällaista, että ne aikoo hyökätä niin kuin valtion ydintä, eli kuningasta vastaan. No joo, tässä on se ero, että kirjassahan se on nimenomaan kardinaalin miehet, jotka tämän hyökkäyksen tekee, mutta tässä taas, kun oli tämä Athos, itse niin kuin tekijöiden kirjoittama oma Athos, juonikuvio, polku, niin se oli sidottu taas sitten siihen, että ne protestantit on niitä, jotka haluaa tämän tehdä. Niin sekin jäi vähän niin kuin puolitiehen, silleen niin kuin kutipiippuun, ja mua harmittaa se, koska se oli vain sellainen plöts, niin kuin, että ai nyt tapahtuu näin, ja sitten vähän niin kuin taistellaan. Että kaikki tavallaan se rakentelu ja tämmöinen leffan alussa, niin kun sen pitäisi kulminoitua, ja se niin kuin tyydytyksen kiitoksen katsojalle pitäisi tulla nyt, niin siinä epäonnistuttiin. Mutta sitten taas sen jälkeen, kun tulee se kohtaus, missä Constance kuulee asioita, mitä hänen ei pitäisi kuulla, ja sitten just nimenomaan sen kaappauskohtaus, missä D'Artagnan juoksee kadulle ja hänet sitten kolkataan. Oliko muuten se Rochefort, joka kolkkasi sen? Hyvin mahdollista. Mutta niin. Se oli niinku huomattavasti mielenkiintoisempi ja paremmin hyvin rakenneltu, niin siis mua niinku kummastuttaa se, että miksi se on niinku, miten se on jäänyt vähän semmoiseksi lättänäksi sit se kuninkaan salamurha ja tämä taistelu siellä. Et siinä vaiheessa, kun sit tulee se, että kuningas armahtaa Athoksen ja tekee D'Artagnanista niinku muskettisoturien luutnantin, niin se ei tunnu palkinnolta tässä elokuvassa. Se ei tunnu siltä, että nämä hahmot olisi ansainnut sen, vaan näin vaan nyt niin kuin kävi. Mua hieman hävettää jopa sanoa näin, mutta siis mun mielestä oikeasti tämä kyseinen juttu oli huomattavasti paljon paremmin rakenneltu siinä 90-luvun kolme musketisoturia leffassa, jossa Chris O'Donnell näyttelee D'Artagnania ja Kiefer Sutherland, Oliver Platt ja Charlie Sheen on Athos Porthos ja Aramis, niin ehkä tämä leffa olisi kaivannut vähän semmoista kuitenkin pientä Hollywood-touchia sitten sinne loppupuoliskolle. Mutta siis kaiken kaikkiaan tykkäsin tosi paljon tästä leffasta ja todella mielenkiinnolla odotan kyllä sitä niin kuin seuraavaa osioa tästä, että toivottavasti se nyt sitten lunastaa odotukset ja nimenomaan se, että se mikä jäi tässä vähän pannukakuksi, niin että siinä leffassa niin kuin olisi kunnon sitten loppuhuipentuma tälle tarinalle. Mutta no, se nähdään sitten joskus
puolen vuoden kuluttua tai jotain sellaista. Mikäli sä oot nähnyt jo Kolme musketisoturia D'Artagnan elokuvan, niin kerro tuohon alapuolelle ihmeessä, että mitä mieltä sä oot tästä leffasta. Jatketaan keskustelua siinä. Jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, niin nyt on hyvä hetki painaa sitä seuraa nappia. Kiitoksia kaikille katsojille. Palataan ensi kerralla taas jonkun toisen aiheen parissa ja muistakaa käydä leffassa. Moikka!